Suomessa on 1 100 000 omakotitaloa. Välitöntä korjaamista vaativia homevaurioita on arvion mukaan noin 250 000 rakennuksessa. Kodin kuntoturva on täysin uudenlainen tapa pitää taloa kunnossa ja ennaltaehkäistä muun muassa vesivahinkoja. Kodin kuntoturvaan kuuluvassa talokatsastuksessa rakennuksen tekninen kunto katsastetaan 5 vuoden välein. Kodin kuntokatsastuksessa keskitytään talon tekniseen kuntoon, vesivahinkoriskeihin, paloturvallisuusriskeihin, henkilövahinkoriskeihin, murtoturvallisuusriskeihin sekä tuhoeläinhavaintoihin. Kuntokatsastuksessa arvioidaan muun muassa tietylle ajanjaksolle tyypillisiä riskirakenteita ja otetaan kantaa eri rakennusosien ja järjestelmien tekniseen käyttöikään. Kuntokatsastuksessa havaituista vaurioista ja riskeistä opastetaan kiinteistön omistajaa oikeanlaisiin korjaus- ja kunnossapitotoimenpiteisiin. Kodin kuntoturvan web-palvelussa annetaan opastusta kiinteistölle kuukausittain tehtäville huolto- ja kunnossapitotoimenpiteille. Jos korjaustoimenpiteet osataan ajoittaa oikein, säästää tämä kiinteistönpidossa kustannuksia merkittävästi ja rakennuksen arvo säilyy. Kodin kuntoturvapalvelun avulla tunnet juuri oman talosi ikäluokalle tyypilliset rakenteelliset ominaisuudet ja riskirakenteet. Näin sinulla on tieto rakennuksen kunnosta ja tulevista korjaustarpeista. Kodin kuntoturvaan sisältyvällä Oma-insinööri-palvelulla saa puhelinsoitolla tai sähköpostilla täsmällistä neuvontaa kiinteistöasiantuntijalta. Kodin kuntoturvapalvelulla vähennät muun muassa terveyshaittoja aiheuttavia kosteusongelmia ja vesivahinkojen mahdollisuutta.